Hei kaikille ja tervetuloa Q&A-videoon Soffen kanavalle takaisin. Ajattelen, että en ole pitkään aikaan tehnyt Q&A eli kysymyksiä vastauksia videota, joten nyt olisi korkea aika tehdä. Jos katsot tätä videota, niin olen todennäköisesti juuri tällä hetkellä Belgiassa. Hei kaikille taas editoinnipöydän parissa. En tosiaan ihan tällä hetkellä Belgiassa. Tää tulee torstaina tämä video, mä lennän perjantaina. Aikataulut menikin vähän ristiin, niin näytän tämän ennen kuin lähden Belgiaan. Mutta haluaisin sanoa, että en tänne YouTubeen laita niinkön reaaliaikaista päivitystä, niin jos haluatte silleen tietää, että olen elossa ja että miten näin muutenkin menee, niin laittakaa ihmeessä Instagram seurakseen @thesofiaelle. Koska sinne mä laitan sitten, niin kuin, että kun olen päässyt hotellille ja kun olen päässyt leikkaukseen ja leikkauksesta ulos ja toiseen leikkaukseen ulos ja tämmöisiä niin kuin, reaaliaikaisia päivityksiä, niin ehdottomasti laittakaa Instagram-seurakseen, jos haluatte pysyä niin kuin, matkassa mukana silleen reaaliaikaisesti. Nähtikää videosta. Mun rinta- ja kasvoleikkauksessa. Osa näistä kysymyksistä liittyy justiinsa tähän leikkaukseen tai näihin leikkauksiin, niin toivottavasti saatte näistä jotain vastausta. Ja osa liittyy tähän Englannissa asumiseen ja osa liittyy sitten mun mielenterveyteen, joten tästä tämmöistä 3 niin kuin, osa-aluetta. Aloitetaan heti, eikä jaaritella sen enempää. Paitsi, että tästä videosta näytän Dollskill-vaatteita. Taas ensimmäinen tämmönen hame. Mä en ikinä muista, kumpi se on. Dress. Tää on tosi kiva. Tää materiaali on tosi cute. Tämmöstä, en tiedä mitä tää on. Ja sit tässä on kiva... Hätinkö tän nyt? En tiedä. Tässä on kiva tää. Kun tätä painetaan. Muunnella. Niin kuin varmasti tiedätte, niin tykkään semmoisista vaatteista, mitä pystyy muuntamaan. Tai sillä tässä on niin kuin yksi mekko ja sitten tässä on toinen mekko. Ensimmäinen kysymys, mikä täältä oli. Mitä sinulle kuuluu? Ja tämä oli erittäin hyvä kysymys tälle aloittaa. Mulle kuuluu tällä hetkellä erittäin hyvää olosuhteet huomioon ottaen. Mulla siis on perjantaina lento tuonne Belgiaan ja mulla oli viime viikon perjantaina koronapelästys. Siis pelästyin, että mulla on korona. Mä oon nyt joka päivä tehnyt tollasen kotitestin, niin ei ole, mutta silleen pelottaa ihan sikana, että mä nyt niin jostain syystä saisin sen tällä viikolla. Niin mä ahdistaa, mä en pysty nukkumaan, mä en pysty syömään, mulla on kaikki huonosti, mutta muuten erittäin hyvin on erittäin innostuneena näistä leikkauksista, mutta mä en niinku jaksa odottaa, että ne olisi niinku ohi silleen, että ei tarvitse enää niinku miettiä niitä. Seuraava, mikä on sun lempikesäasu? Mun lempikesäasu on riippuu kesäsäästä täällä Englannissa. Niin kuin Suomessakin, niin nämä kesäsäät ei ole aina taattuja ja luotettavia. Jos on tosi kuuma ja lämmin ja semmoinen aurinko paistaa, niin sitten siis crop top ja joku farkkuhame tai shortsit ja sitten tämmöiset tohveliasiat, mitä mä nyt täällä sisälläkin käytän anyway, ja isot aurinkolasit. Tai sitten tämmönen kiva kesämekko on mun lempikesäasu. Ikävöitkö jotain asioita Suomesta lukuun ottamatta perhe ja kaverit? Siis mä ikävöin Hesburgeria ihan sikana. Siis mä voisin tinkään rikkoa tämän mun kassissyö ja ruokavalion. Vaan sen takia mä olisin Hesburgerin kerrosateria ilman suolakurkkuja, Coca-Colalla ja paprikamajoneesi, punainen majoneesi. Mun tekee varmaan joka päivä sitten vielä mun koko loppuelämän. Toivottavasti kohta pääsisi takaisin Suomeen hetkeksi, niin pääsisi Hesburgeriin. Ja ikävöin myös niinkään karkkihyllyä, tai siis niinkään kauppojen karkkihyllyosastoa. Ja myös sitä, että jos ihmiset sanoo jotain, niin ne myös tarkoittaa sitä. Ja jos tehdään
jos teen jonkun kanssa joku suunnitelma, niin se myös toteutuu. Täällä Englannissa on tosi yleensä semmoinen, että sanotaan hirveästi asioita, tehdään hirveästi suunnitelmia, mutta sitten niistä suunnitelmista ei kuitenkaan pidetä kiinni. Esimerkiksi, että joo, että hei, pitäisi nähdä joku päivä, ja sitten ei ikinä tapahdu mitään. Tai sitten, että onko että sä oot mun paras kaveri, sä oot mun soul sister, ja sitten turns out, että näin ei olekaan. Niin ihmiset jotenkin on liian innokkaita ja sitten innostuksissaan sanoo asioita, mitä ei tarkoita. Mutta sitten musta tuntuu, että Suomessa ihmiset arvioi sen tilanteen ensin ja sitten sanoo, että pitäisi tehdä joku suunnitelma, että nähdään. Aa, sä oot muuten mun paras kaveri. Eikä silleen ensimmäisen näkemisen jälkeen, että oot mun paras kaveri. Tämmösiä. Tässä nyt muutama asia, mitä ikävöin Suomesta. Ja totta kai sitten siis se Suomen luontoa ja hanavettä. Ootko suunnitellut tulevaisuudessa jotain muutakin kauneusleikkauksia kuin rinnat? Tämän halusin ottaa tähän sen takia, että nämä leikkaukset, mitä mä tulen hakemaan, mun rinnat ja mun naama, nämä ei ole kauneusleikkauksia. Nämä on kasvojen ja kehon feminisoivia leikkauksia, jotka tulee lievittämään toivottavasti mun tätä sukupuolidysforiaa, eli sitten mulla on enemmän semmoinen kotoisampi olo tässä mun kehossa. Niin, toi on väärä termi, mutta kauneusleikkaustoimenpidehän ne on, mutta syy on eri, minkä takia niitä näkään hakemassa. En oo suunnitellut. Musta sit kun mulla on rinnat ja mun naama laitettu, niin sit mä oon täysin tyytyväinen. Totta kai jos ne menee pieleen tai jos sattuu jotain hirveetä, pitää miettiä uudestaan. Seuraava asu on tällainen shortsi-asu, missä on siis shortsit ja sitten tämmönen kropattu blazeri, missä on olkalappaukset. Tänne totta kai siis sopisi erittäin hyvin joku valkoiset rintsikat tai miksei pinkitkin rintsikat. Sopisi tänne alle, se on se niinku räikeämpikin tai joku toppi tai joku tällainen. Erittäin kiva, siis en odottaa, että pääsen käyttämään tätä mun uusilla rinnoilla. Seuraava kysymys. Onko sulla mitään unelmamaita, johon haluaisit muuttaa asumaan tulevaisuudessa? On. Haluaisin tosi paljon muuttaa Australiaan ykköslistalla tällä hetkellä. Mulla oli ennen Amerikkaa, niin Los Angeles ja tai Miami, mutta sitten se amerikkalainen kulttuuri jotenkin on sillä tavalla, että mä en tiedä, että haluaisin mennä sinne. Et Australia jotenkin vaikuttaa semmoiselta kivemmältä vaihtoehdolta. Siellä on vähän chillimmät vipat, eikä sillä, että koko ajan pitäisi johonkin olla menossa. Mutta ehdottomasti johonkin lämpimään maahan haluaisin muuttaa seuraavaksi. Mä hirvittää nyt jo toi tuleva talvi. Tuntuu, että se on jotenkin niin pitkä viimeksi, nyt on kesä ja mua pelottaa, että kesä menee ohi vaan silleen sikä nopeasti. Mutta johonkin lämpimään, Australia ykkösenä tai Uusi-Seelanti, jompikumpi. Käytkö terapiassa? En tällä hetkellä käy terapiassa enää, se loppui tossa viime vuonna. Tämän vuoden alusta loppui. En koe tällä hetkellä, että olisi tarvetta. Kun tapaat jonkun tuntemattoman ihmisen, niin tunnistaako ne jostain, että et oo britti? Siis mä en nyt tiedä ihan mitä täällä tarvitaan, mutta jos mä tapaan jonkun täällä ja ne on brittiläisiä, niin kyllä ne tunnistaa, että mä en oo. Tai sitten ne luulee, että mä oon jostain ihan eri, jostain random paikassa täältä Englannista. Mutta jos mä tapaan jonkun, ketä ei ole syntyperäinen brittiläinen, niin ne ei tunnista, että mä en olisi britti, ne luulee, että mä oon täältä Englannista. Mutta sitten totta kai, jos mä törmään Suomessa johonkin, niin sitten mä puhun totta kai suomea, niin kyllä sitten siitä, että mä en ole britti. Haluaisitko muuttaa vielä joskus takaisin Suomeen? Siis en. Mulla ei ole sellainen olo mun sisällä, että mä haluaisin, mutta jos semmonen joskus tulisi tapahtumaan, niin mä en sulki sitä pois. Silleen, jos Suomesta nyt yhtäkkiä löytyisi joku ihana mies tai jos työt tois sinne tai terveys
tois sinne, niin ei se olisi niinku mikään hirveä vaihtoehto, mutta mulla ei ole semmoista ole, että mä ikinä haluaisin silleen vapaaehtoisesti aktiivisesti niin etsiä Suomesta töitä tai jotain. Mutta jos semmoinen tapahtuu, niin en ole sitä vastaan. Miten sulla menee nyt? Mitä yleensä teet vapaa-ajalla? Kesäsuunnitelmia? Mulla menee nyt erittäin hyvin. Vähän jännittää, niin kuin sanoin, nämä leikkaukset, mutta yleisellä tasolla niin menee erittäin hyvin. Yleensä vapaa-ajalla mä joko oon mun kämpiksen kanssa, me katsotaan jotain leffaa tai tehdään ruokaa tai chillataan vaan tai jutellaan tai käydään kävelyllä. Tai sit jos mä oon yksin, niin silloin mä yleensä teen tätä eri tai katon Netflixiä. Tai sit mä kuntoilen ja sit jos on isompi porukka, niin sit me kyllä yleensä käydään baarissa ja juodaan ja juhlitaan. Että tällaista. Kesäsuunnitelmat, leikkaus. Sitten on muutama tapahtuma tuossa heinäkuun lopussa ja elokuun aikana on muutama tapahtuma. Sitten on Prideit, Brighton Pride piti olla, mutta se on peruttu. Mutta Manchester Pride on elokuun lopussa ja sitten syyskuun puolessa välissä mulla on Albaniassa yhdet festarit, jotka toivottavasti menee putkeen tai tulee niinku tapahtumaan. Ja siinkin se sitten oli. Sitten seuraava asu on tämmönen shortsi asu, mistä oli shortsit. Sitten tässä tuli tämmöset rintsikat ja sitten tässä tuli myös semmonen neuletakki, mikä on siis tätä samaa materiaalia. Tosi cute. Näköimmin tuossa yhdellä edellisellä videolla, jossa puhuin miestarinoista, mutta mun kämpis lainassa tää se on nyt pesussa. Mutta tää paita on myös sieltä, Dollskillilta. Mä en ihan varma, siis mä halusin tän, mutta mä en ihan varma, että miten sitä pitäisi stylata. Mä en tiedä, näyttääkö se tälleen kivalta vai onko se vähän typerä tälleen. Mutta ihan cute. Seuraava kysymys. Saatko ne loput hoitasi nyt Britanniassa, kun Belgia ei toteuttanut? Mä en ole ihan varma, että mistä tämä henkilö on saanut tämmöisen mielikuvan, että tämä Belgia ei toteudu, koska se toteutuu. Olen niin kuin tällä hetkellä siellä. Oletko suunnitellut jäävisi lopullisesti Britanniaan? Niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin en ole suunnitellut. Mutta jos näin tulee tapahtumaan, niin totta kai sitten ei ole mikään niinkään huono asia. Mutta kyllä mä toivoisin, että niinkään ensi vuoden aikana mä pääsisin niinku muuttaa täältä pois. Mutta sitten toisaalta mä en kyllä halua, koska mulla on täällä niin ihania kavereita ja niin ihana ystäväpiiri, niin en mä tiedä. Pitää katsoa. Mikä on parasta Britanniassa ja siellä asumisessa? Täällä parasta on se, että täällä on ihan sikana ihmisiä. Täällä sä voit törmätä niin monenlaiseen erilaiseen ihmiseen. Täällä on jokaiselle ihmiselle oma semmonen ryhmä, johon sä pystyt niinku kuulumaan. Ja Englannissa on tosi paljon transfobiaa ja homofobiaa ja rasismia, mutta mä kuitenkin, tai no, nämä ihmiset, ketä tässä mun lähipiirissä on, niin nämä on ainakin niin avoimia, suvaitsevaisia ja ihania. Ja mun mielestä täällä Britanniassa asumisessa on ihanaa se, että sulla on niin paljon mahdollisuuksia menestyä. En sano, että Suomessa ei olisi, mutta silleen musta tuntuu, että Suomessa se menestymiseen, siihen tulee se katto, että se raja tulee vastaan, että kuinka paljon sä pystyt menestyä. Että silleen jotenkin Suomen raamit ei anna tilaa semmoiselle supermenestymiselle, että sä tekisit no, jokainen ihminen näkee menestymisen eri tavalla, että jollekin se on rahaa, jollekin se on vaikutusvalta, jne. Englanti on silleen siinä osalla kansainvälisempi, että jos sä menestyt täällä, niin sit sä pystyt menestyä oikeastaan ihan missä vaan. Mut sit jos sä menestyt Suomessa, niin sit se on siellä Suomen rajojen sisällä. Mikä on totta kai siis tosi hienoa, jos sä pääset siellä Suomessa sinne top-listoille tai sinne. Ja täällä on myös halvempaa ja täällä on myös hyvää ruokaa ja täällä on myös
tosi paljon niinkön LGBTQ-alueita ja baareja, ja mun mielestä täällä on niinkön enemmän tehtävää mun kaltaisille ihmisille, kuin sitten taas Suomessa. Mä en tiedä, onko se edes Helsingissä enää mitään niinkön tämmöisten sateenkaaribaareja, koska TTM on mun käsittääkseni nyt sulkeutunut. En ole ihan varma, mutta sillä jotenkin yöelämä täällä on tosi paljon parempaa, mitä se on Suomessa. Kuinka paljon kavereita oot saanut somen kautta, eli seuraajista? Mä en silleen halua lokeroittaa silleen mun seuraajia. Tai silleen mä en ajattele mun seuraajia silleen, että ne on mun seuraajia. Tai silleen joku on voinut alkaa niinku seurata mua, ja sit me ollaan alettu juttelee, mutta mä en ikinä ajattele, että ne on mun seuraajia, vaan mä ajattelen, että ne on vaan niin ihmisiä. Koska on tosi paljon kavereita saanut kyllä niin somen kautta. Ihmisistä, ketkä on alkanut mua seuraamaan ja sitten me ollaan alkanut juttelemaan ja näin. Mutta silleen, en mä tiedä, mä niin näen niitä silleen, että ne on mun followers. Esimerkiksi sun paras kaveri Will. Ensimmäiset sanat, mitä se sanoi mulle, mä otin baarista ja se tuli mulle silleen, että oh my god, mä seuraan sua Instagramissa. Että sä oot ihan sika cool. Ja sit mä niinkuin aloin seuraa se takaisin ja sit meistä tuli parhaita kavereita. Mut en mä ikinä ajattele häntä silleen mun seuraajana, vaikka se niinku siitä periaatteessa lähti. Ja mä oon ollut seuraajien kanssa, niinku suomalaistenkin kanssa, niinku tosi useasti, niinku jos ollaan baarissa nähty, niin sit ollaan niinku juhlittu yhdessä. Asu on tällainen ihana vekkohaveasia taas, minkä pystyy itse valitsemaan, kuin pitkälle menee tai kuin lyhyeksi tekee. Tää on ihan sikakiva tämmönen rypytetty. Tää on vähän hassu täältä niinkön täältä. Tai silleen musta, tää ihan niinkön hyvälle mun vartalon muotoja. Mutta tosi kiva. Ja tää on niinkön tällainen halterne. Sitten näytän ihan toisen asun, mitä mä en niinkön saa mun päähän mahtumaan. Siis tää on tämmönen tää näyttää tosi yksinkertaiselta tai silleen niinkö, että mitä tässä niinku oikein tapahtuu. Tää jotenkin niinku on hassu tätä amea. Ehkä kun mä sain tämän, mä olin silleen, että mitenköhän tässä tapahtuu. Mä niinku laitoin tän hamen päälle, niin katsotaan mitä tapahtuu sit kun tän venyttää. Tästä on tämmönen 3D. En tiedä miksi tätä kuviota voisi kutsua, mut ihan sika. Siis tää mahtuu mulle, mut silleen tän ison struglen takana, että mä saan tän mun päälle. Niin sen teidän nyt sitä tässä laittanut päälle, mutta siis ihan sika hieno. Tai hieno materiaali, tykkään tästä materiaalista ja sitten tuli samanlainen paita. Millainen on henkinen hyvinvointisi tällä hetkellä? Niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, en ole tosiaan missään terapiassa tällä hetkellä. Syystä, että tällä hetkellä mun henkinen hyvinvointi on silleen yleisesti ottaen hyvä. Silleen mä en enää, mä muistan, että mä olin joskus jossain kohtaa tosi itsetuhoinen ja näin. Ja oli semmonen olo, että missä ei ole mitään järkeä, mutta sitten mä vaihdoin mun lääkityksen, tai silleen vaihdoin mun no lääkityksen joo, mutta ei vielä ole lääkityksen, vaan niinku nää mun hormonilääkityksen. Niin se auttoi tosi paljon, ja sitten mä oon ympäröinyt yhteen semmoisilla ihmisillä, ketkä ei triggeröi musta, semmosia tunteita. Ja on ollut ihanaa nyt, kun en ole ollut tosiaan töissä, niin on ollut ihanaa, kun on pystynyt... Eiks mun tissit tos vai ei? Ei. On ihanaa, kun on ollut pystynyt vain keskittyä itseeni ja mun niinkön henkiseen hyvinvointiin. On ollut ihanaa. Kun muistan, että silloin kun mä olin töissä, niin joo, töissä oli tosi kiva ja siitä sai rahaa ja se oli niinkön tekemistä joka päivä, mutta sitten mä jätin aina mun oman hyvinvointini niinkön toiselle sijalle. Ja sitten laitoin sen työn niin kuin ensin, niin on ollut ihana olla, niin kuin ettei ole tarina olla töissä. Ikävä, kun Suomi nyt korona-aikana. Siis pakko myöntää, että silloin kun tämä koko korona räjähti käsiin ja täällä Englanti oli siis niin kuin siellä huippulukemissa, että täällä oli kaikista pahimmat noi tilastot ja näin, niin kyllä mä siinä kohtaa olin silleen, että mä toivoisin, että mä olin Suomessa, koska siellä jotenkin tuntui, että nämä hoidetaan paremmin ja siellä ihmiset ehkä kuuntelee paremmin. Suomessa on yleisestikin niinku parempi hygieniataso kuin täällä Englannissa esimerkiksi, vaikka niinku tätä lasketaan niinku hyvinvointivaltioksi, mikä tämä on silleen, mutta kuitenkin täällä hygieniataso on hygieniataso ja hygieniat
tietämys on tosi paljon Suomea niin kuin jäljessä. Niin kuin esimerkiksi tämmöiset asiat kuin, että ketään ei pese täällä käsiä, kun ne käy tylin vessassa tai syö niin kuin ennen ruokaa. Sitten taas mä muistan, että koulussa meidän aina piti pestä kädet ennen kuin me mentiin syömään. Ja se niin kuin oli mulle semmoinen, tuli semmoinen tapa. Sitten meillä kotonakin aina sanottiin, että pitää pestä kädet aina kun tulee ulkoota ja aina kun rupeaa syömään. Niin sitten siitä tuli mulle semmoinen tapa. Mutta sitten ei täällä ikinä ketään pesen käsiä. Mikä on silleen ällöttävää. Ja silloin varsinkin kun Suomessa pääsi niin kuin liikkumaan vapaasti. No ei vapaasti, mutta silleen siellä ei ollut niin tarkkaa se, että pystyi menemään baariin ja näin. Kun sitten taas täällä oli monta kuukautta kaikki kiinni eikä pystynyt niin oikein tekemään mitään. Koetko sopeutuvasi paremmin brittien kulttuuriin kuin suomalaisen kulttuuriin? Vai koetko, että kulttuureissa olisi suuria eroja? Ei voi sanoa, että oli mitään kulttuurishokkia silloin, kun mä muutin, ja ei ole. Ei näissä kulttuureissa kuitenkaan niin hirveästi ole eroja. Musta, että niin suurimmassa osassa Euroopan tai näissä niin Pohjois-Euroopan maissa niin on silleen samanlainen kulttuuri. Totta kai Briteissä on vähän tämmöinen niin manner-eurooppalaisempi kulttuuri, kun sitten taas Suomessa on vähän semmoinen niin Pohjois-Eurooppalainen tai niin skandinaavinen kulttuuri. Ei ole niin mitään semmoisia hirveän isoja kulttuurieroja, paitsi niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, että ihmiset käyttäytyy vähän eri tavalla ja huumorin taju on kans tosi erilaista täällä, mitä se on Suomessa. Mulla myös on hyvät ja huonot puolet. Silloin mä olin muuttanut ja silloin kun mä olin asunut täällä jonkun sen vuoden, niin missä mä jossain kohtaa panikoin hetken, oli silleen, kun mulla oli eri vitsit mun suomalaisten kavereiden kanssa ja eri vitsit mun englantilaisten kavereiden kanssa. Ja sitten mä yritin niinkön sanoa niitä samoja vitsejä molemmille, mutta sitten mä tajusin, että ne ei niinkö toimi. Ja sitten mulla tuli semmoinen identiteettikriisi, että onks mun niinkön kaksisuuntainen mielialahäiriö tai semmoinen tämmöinen, mikä se on, missä sulla on niinkö kaksi tai useampi niinkö persoonallisuutta. En tiedä, mutta luulen, että mulla on tämmöinen, koska musta tuntui, että mä olin niinkön kaksi eri ihmistä eri ihmisten seurassa ja niin kuin eri kulttuureissa vielä. Mut sit mä luin jostain, että se on ihan yleistä, että kaksikielisillä henkilöillä on niin kuin kaksi persoonallisuutta tai silleen, että on kaksi eri huumorintajua. Sä kohtelet ihmisiä vähän eri tavalla eri kulttuureissa tai niin kuin eri kielellä ja näin. Mutta vastaan kysymykseen. Koen sopeutuvani paremmin tänne kuin Suomeen, koska täällä on jotenkin niin paljon. Suomessa ihmiset on tosi ilkeitä ja Suomessa ihmiset luulee, että ilkeys on coolia ja semmoinen catchy cancel behavior on jotenkin tosi cool. Kun sitten taas täällä, ainakin semmoiset ihmiset, kenen kanssa mä interaktioin ja kenen ympäröivänä mä oon, niin ihmiset on tosi ihania, ihmiset haluaa toisille ihmisille pelkästään hyvää. Ja se on niinkön tosi uncool, jos sä oot niinkö ilkeä tai jos sä oot semmonen niinkö vitun bitch. Mut sit taas Suomessa, ainakin niinkö somen kulttuurissa, se on niinkön ihaltavaa, että sä oot niinkön vähän semmonen lehmämäinen. Siis mä ensin räjäyttää, mutta mä en nyt niinkö sano enempää tähän aiheeseen liittyen. Mut yksi toinen, mikä mun tuli mieleen, että suomalaiset on tosi, vaikka Suomessa on silleen, että haluaisin olla kansainvälinen, haluaisin muuttaa ulkomailla ja musta, että se on tosi monen suomalaisen unelma, että asuisi niin kuin ulkomailla eikä Suomessa. Mutta suomalaiset on kuitenkin samaan aikaan tosi ihan sika ylpeitä siitä, että he on Suomesta ja hei suomalaiset, miksi mä sanon heitä, koska mä itse olen suomalainen, meitä kiinnostaa ihan sika paljon, että mitä ulkomaalaiset ajattelee meistä, jos joku ulkomaalainen tai niinku tämmönen torille kulttuuri esimerkiksi, että silloin kun että aina jos populaari, tämmöisessä niinku kansainvälisessä populaarikulttuurissa tapahtuu jotain, missä mainitaan Suomi, niin heti ollaan silleen, torille, jos Suomi voittaa Euroviisut, torille, jos Suomi voittaa
lätkäpelin, joka ei, anteeksi nyt vaan, mutta ei voittanut. Valitettavasti siis minä itse henkilökohtaisesti katsoin myös tämän pelin ja olin tosi jännittynyt. Olisi ollut kiva, jos Suomi olisi voittanut, mutta anyway. Niin sieltä, silloin on mennyt torille, että suomalaiset on kuitenkin, siitä mä tykkään Suomessa, että vaikka siellä on tosi paljon erimielisyyksiä ja näin, niin suomalaiset kuitenkin on niinkään yhdessä, että jos sä näet jonkun suomalaisen, jos sä oot vaikka Espanjassa ja sä olet jossain pöydässä ja sitten sä kuulet seuraavasta pöydästä suomea, niin sä oot sillä, että oh my god, että suomalaisia. Ja sit sä niinkään suurimmassa osassa tapauksessa mietti juttelee niille. Esimerkiksi sama tapahtui silloin, kun mä olin Primarkissa töissä ja sitten mä kuulin niinku suomea. Jostain mä olisin, että oh my god, että tää on niinku toi suomalaisi, että mä haluan mennä sanoa moi. Sitten ne oli silleen, että mun työkaverit oli silleen, että tunneksä ne? Mä olisin, että en, mutta ne on Suomesta, että mulla on pakko mennä sanoa moi. Ne oli silleen, mutta jos et sä tunne niitä, niin miksi sä menisit sanoa moi? Sitten mä niinku siinä hoksin, että oh my god, että suomalaiset on just semmosia, että koska meitä on niin vähän, niin sit jos me nähdään ulkomailla joku toinen suomalainen, niin sit se on silleen, että oh my god, mä olen niinku perhettä. Ja sit kysytään hienosti, että oh my god, mistä olette kotoisin? Ja mä muistan joskus, mä kysyin joltain, ja sit ne oli jostain Salosta. Ja mä olisin, että oh my god, mä oon ollut Salosta kerran, että me ollaan basically niinku perheen jäseniä. Vaikka silleen, you know, meillä ei ole mitään niinku yhteistä muuta kuin se, että me ollaan Suomesta. Mut se on myös tosi ihanaa ja silleen hertasta. Suomessa ja sit suomalaiset on tosi, niitä kiinnostaa tosi paljon, että mitä just ulkomaalaiset ajattelee silleen. Hirveästi kiinnostaa, että tykkääks ulkomaalaiset sanjakista ja sit ollaan hirveän ylpeitä kaikista, mikä on Suomessa. Esimerkiksi niin Nokia tai Angry Birds tai Habbo Hotel tai mitä muuta Suomessa nyt on tullut. En ole nyt ihan varma, en muista. Vaikka noi koneen noi hissit, niin esimerkiksi silloin kun mä muutin tänne, mä olin että oh my god, mä näin niin kuin koneen lokomaisen, että on Suomesta. Et mä niin kuin periaatteessa kohtaan, että noin silleen, että girl who cares, koska totta kai Englannissa ei ole samanlaista silleen, koska englantilaisia on joka puolella. Isänmaallisia. Suomalaiset on tosi isänmaallisia. Kun sit taas Englannissa ihmiset on silleen, kaikki kysyivät, että minkä takia sä muutit Englantiin. Mä olisin, että täällä on kiva. Ne on silleen, että oh my god, että onko sä hullu, että tää on vitun shithole, että ketään ei halua asua täällä. Mut silti täällä on niin kuin 60 miljoonaa ihmistä, jotka asuu täällä. Mut joo, erittäin pitkä vastaus lyhyeen kysymykseen. Meidän vaatteet. Sitten seuraava mekko on tällainen. Mä en ole ihan varma näistä paneeleista, että miten nää kuuluisi olla, kun tässä on niinku tämmöset, ja sitten on tämmöset hapsukat. Mä en tiedä, pitäisikö ne niinku solmii tänne sivulle vai pitäisikö ne vaan roikkuu tossa. Mutta tässä on siis tämmönen mesh yläosa, että tässä näkyy nää niitä läpi. En jaksa odottaa, että mä pääsen koittaa tää nyt mun uusilla tisseillä. Mä oon niin excited. Tää on siis tosi kiva silleen musta, että mä voisin käyttää tätä, niinkuin yöpaitana tai sitten niinkuin tänä voi laittaa tulin shortsit alle ja sitten tää olisi semmonen cute asu. Mikä on sun seuraava haave kasvo / tissiliitoksen jälkeen? Mitä odotat tulevaisuudelta? Tässä on ärsyttävää tässä transitioitumisessa, että tää nämä leikkaukset, mitä mulle tulee tehtämään, niin ne on semmoisia niin kuin haaveita tai semmoisia, että niin kuin unelmoin näistä. Nämä on semmoisia, mitkä musta tuntuu, että mulla on niin kuin pakko tehdä. Tai silleen, ne on semmoisia, ei tämä ole semmoinen niin kiva juttu, minkä mä haluaisin tehdä. Sillä jos mulla olisi valinta, niin en mä haluaisi mennä niin kuin noihin leikkauksiin. Mutta mä tiedän samalla, että jos mä en mene, niin sitten mulla on niin kuin jatkuu tämä dysforinen olo, tämmöinen olo, että mä olen niin kuin mies mekossa ja näin, niin sen takia menen näihin leikkauksiin. Mutta odotan tulevaisuutta sitä, että mä oon parantunut näistä leikkauksista, että mun ei niinku erään tarvii edes miettiä niitä. Mä odotan sitä, että mä löytän sen mun tarkoituksen tässä maailmassa silleen niinku työn saralla, silleen, että mä löytäisin jonkun semmoisen työn tai asian, mitä mä haluaisin tehdä, missä mun tulisi semmoinen olo, että tää on mun niinku tarkoitus. Mitä sun tulevista leikkauksista odotat kaikista eniten ja astella 100:aan, paljonko jännittää?
Ootan ehkä enemmän näitä mun tissejä, koska nämä on semmonen niinkön isompi asia. Koska mä oon ottanut näitä mun kasvoleikkausta tosi paljon, niinkö monta vuotta, ja sit mä saan yhtäkkiä myös tistit, niin sitten se on semmonen niinkun uusi jännittävyyttä, että toi kasvo nyt silleen niinkun, joo, I'll run down with, mut sit silleen niinkun tistit ootan ihan sikana. Mut ootan siis niinkun molempia. Ootan myös, että mun nenä ja Adam's apple, niitä odotan ehkä myös eniten. Haastella yhdessä tää paljonko jännittää. Siis tällä hetkellä jännittää ehkä semmonen 40. Mut mä tiedän, että sit kun mun pitää niinku mennä lentokentälle, niin sit mua jännittää ehkä semmonen 80. Ja sit kun mä oon siellä, niin sit mua jännittää taas ehkä joku 40. Mut sit just ennen se leikkaus, niin mua varmaan jännittää 200. Mut tällä hetkellä voi jännittää eniten tää niinku koronatilanne ja että mä pääsinkö mä edes lentokoneeseen ja näin. Kyllä mä silleen niinku uskon, että pääsen, mutta jännittää silti. Milloin seuraavan kerran meinasi tulla käymään Suomessa? Varmaan... Mä toivoisin, että jos mä nyt tänäkin sana pääsen, niin varmaan niinku sit ensi jouluksi mä haluaisin tulla kyllä Suomeen kotiin, koska sit mä en oo tosiaan ollut nyt 1,5 vuoteen Suomessa, mikä on pisin aika ikinä, kun mä en oo ollut. Niin sit jos mä pääsen joulun, niin sit mä olisin niinku 2 vuotta ollut silleen, että oh my god, ihan sika pitkä aika, oh my god. Millainen olisi unelmamiesi, mitkä asiat hänen siihen vaikuttaisi, ulkonäkö, luonne, työtilanne tai joku muu? Mulla on luonne ihan sikä tärkeä ja myös semmonen olo, että mulla on niinku turvallinen olo sen tämmösen ihmisen kanssa. Ja semmonen, ketä olisi yhtä niinku spontaania, vähän semmonen crazy, mut sit myös semmonen niinku herkkä ja hauska. Hyvä niinkään sängyssä, siis semmoinen olisi niinkään mulle tärkeimmät. Semmoinen niinkään tosi rohkea ihminen ja semmoinen, jota ei hirveästi välittäisi, että mitä muut niinkään siitä ajattelee. Ihan sikamonet miehet on silleen, että joo, että se on tosi niinkään oh, macho ja niinkään on niinkään tosi itseluottavaisia ja cocky ja vähän semmoisia niinkään liiankin itsekeskeisiä, mutta sit he ei kuitenkaan oo tarpeeksi itse luottavaisia, että he menis ulos semmoisen ihmisen kanssa, kenestä he tykkää, eikä jäi transnaisen kanssa. Vaikka se niinkään tiedostaa sen, että he pitää siitä, se on niinkään heidän juttu. Mut sitten he kuitenkin kiinnostaa tosi paljon, että mitä ihmiset, muut ihmiset ajattelee. Tämmönen olisi mun use unelmien mies. Tykkään tosi paljon isoista käsistä niinkun, ja sitten isoista niinkun, käsivarsista. Ei tarvi olla mikään niinkun, ripped, silleen, sulla voi olla niinkun, dad bod, mutta kuitenkin semmonen niinkun, iso. Ei tarvi olla niinkun, lihaksia. Tykkään tatuaineista, mutta ne ei ole semmonen niinkun, must. Oletko koskaan tavannut mies, joka ei olisi transvoinen tai joku haluaa nimenomaan transnaisen? Tuntuu, että kaikki ovat joko tai. Eli oletko tapailut miestä, joka ei välitä muusta kuin, että olet ihana Sofia vaan? No, kiitos siis. Mä oon tapailut kaikenlaisia miehiä. Oon tavallut semmosia, ketkä on just semmosia tranny chasers, että ne haluaa just transnaisen. Ja sit on, ja se on niinku niille fine, että ne pystyy niinku menemään niinku ulos semmosen henkilön kanssa. Sit mä oon tavallut semmosia, kenelle se on just juttu. Mut sitten he ei kuitenkaan niinku haluu tuoda julkiseksi tätä juttua. Ja sit mä oon myös ollut muutaman semmosen miehen kanssa, kenelle se ei oo mikään semmonen iso juttu. Tai silleen, että niiden mieltymys ei oo se trans, vaan se, että mä olen just vaan ihana Sofia. Ja nyt nää on harvassa, tällaiset henkilöt. Minkälainen persona olet omasta mielestäsi? Mun mielestä... Thanks for asking. Mun mielestä mä oon ihan sika hauska. Mun mielestä mä olen inspirationaalinen. Mun mielestä mä olen kiltti, herkkä, omapäinen, itsenäinen, ärsyttävä, mä oon hyvä kuuntelemaan. Mun mielestä mä oon semmonen niin kuin all round hyvä ystävä. Mutta mulla on kuitenkin vähän semmonen niin kuin muuri, että sen läpi on ehkä vaikea päästä. Niin kuin myös ystävien ja myös niin kuin miesten ja näin sille, että mä en helposti näytä, että
että millainen ihminen mä oon niin kuin heti alussa. Ja säästin parhaimman asun viimeiseksi. Tää on siis niin kuin mun dream dress. Tää on kirja, tässä on vähän ryppyä, tässä on tämmönen naruasia, jonka voi päättää itse, minkälainen pituinen se on. Tässä on ihana tää kaula-aukko ja sit plus tässä on dimangeja. Ja avoin. No ei ihan avoin. Oh my god. Tämmönen zigzag-selkä. Aivan siis niinkun dream dress. Sit muutama kysymys Snapchatista vielä. Minkä kokoiset implantit sulle tulee? En ole ihan varma vielä tästä koosta, mutta oon ajatellut jotain 400-500 cc:n väliltä. Eli se riippuu niin paljon, että minkälaiset tänne mahtuu ja minkä kokoiset, tai silleen, että minkä näyttää mun vartalosta niinkön semmoiselta normaalilta. Jos ei saa vielä laitettu niin iso kuin haluat, niin mikä on koulussa? Siis musta tuntuu, toivon, että mulle, tai mä uskon vahvasti, että mulle saadaan kerralla laitettu sen kokoiset, kun mä haluan, koska mä en halua semmosia mega lolloja. Mä haluan niinkään semmoset cute, mutta kuitenkin semmoset niinkään tissit. Lähteekö joku sun tueksi leikkaukseen? Valitettavasti, koska tää koronatilanne ja karanteenit sun muut on vielä niin voimassa, niin multa ei täältä Englannista ketään lähde, koska heidän pitää sitten, me ollaan karanteenissa 10 päivää ja mä oon pelkeä se 2 viikkoa, niin se olisi niin melkein kuukauden, niin kuin pitäisi olla tällaisen henkilön pois töistä, niin ei ole realistista mun ottaa ketään tueksi. Mutta Henny tulee Suomesta mun kanssa melkein viikoksi hän tulee mun kanssa, mikä on siis tosi ihanaa, että mun ei tarvi niin yksin olla ihan koko aikaa. Sen niin leikkauksen yli ja sitten sen niin kuin muutaman parantumispäivän hän on mun kanssa, mikä on ihanaa. Viimeinen kysymys, millaiset fiilikset sulla on liittyen tuleviin operaatioihin? No, vastasin jo, jännittää, mutta on tosi innoissani. Ja sitten millaiset tulevaisuuden suunnitelmat sulla tällä hetkellä on? Tulevaisuuden suunnitelmat on nyt sellaiset, että haluan nämä leikkaukset nyt pois alta. Ja sitten mä haluan parantua niistä kunnolla. Ja sitten mä haluan nauttia tästä kesästä, tehdä tätä YouTubea ja muita juttuja. Ja sitten joko mä haluan sitten syksyllä takaisin töihin, niin kuin normaaliin työelämään, tai sitten mä haluan mennä matkustelemaan, tai sitten mä haluan aloittaa jonkun ihan toisen, niin kuin toisenlaisen oman projektin, mitä mulla on monia ideoita tähän, mutta mun se tällä hetkellä mun aivokapasiteetti ei riitä siihen, että mä keskittyisin niin kuin tommosiin asioihin tulevaisuudessa, koska silleen mun kaikki niin kuin energia menee nyt just tähän niin kuin leikkaukseen. Ja sitten mä alan niin kuin, sit sen jälkeen mä pystyn alkaa miettimään muita asioita tulevaisuudessa. Semmoset. Ja sitten, niin kuin sanoin, niin jossain kohtaa haluaisin kyllä muuttaa johonkin lämpimään. Tai mennä, ei edes muuttaa sille kokonaan, mutta silleen mennä jonkin lämpimään silleen pidemmäksi aikaa. Että tarvitsisi niin kylmässä olla koko loppuelämää. Mut joo, tämmösiä kysymyksiä ja vastauksia. Kiitos ihan sikana kaikille, jotka laitatte kysymyksiä. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Ja jos en vastannut sun kysymykseen, koska tässä ei ollut kaikkia, niin laitan ne tuohon kommentteihin alas ja mä voin sitten tehdä uuden tai sitten vastata ihan tuolla kommenteissa näihin kysymyksiin. Niin kuin sanoin aikaisemmin, niin tuun tekemään tästä leikkauksesta ihan oman videosarjan englanniksi ja tuun tekemään siihen suomenkieliset tekstitykset, että te kaikki pystytte katsoa niitä. Ja tuun sitten vielä erikseen tekemään tämmöisen Q&A-osion näihin mun tuleviin leikkausvlogeihin. Mutta ne tulee sitten ehkä parin viikon viiveellä, riippuen mun kunnosta, niin kuin editoida. Ja mä en yhtään tiedä, että onko mä kykeneväinen. Mä toivon, että mä oon ja mä uskoisin, että oon. Mutta joo, nähdään ensi kerran, kun tulette takaisin tänne Sofian paratiisin alle, joten siihen asti, heippa tii, bye!